Morjesta mun muija. Ei horot. Terve kaikille, mä oon Kimi. Morjes, mä oon Aki. Ja tänään... Tunnetaankin varmaan etuudestaan jo. Tänään Paskakerho esittää vierailevan tähtenä Roope Rasmus Viitanen. Moro Roope. Moro. Tuu vähän lähemmäs mikkiä. Joo, niin. Mitkä fiilikset täällä meidän studiossa tällä hetkellä? Kato, Gabriela laittaa viestiä. Aha, mukavaa uintia. Ai mitä sanoa? Joo, mä oon tosiaan menossa uimaan nyt. Ja pieni hetki, Roope, mikä tää meidän studio, mitä tuumit siitä? Tää on aika jännä studio kyllä, on aika hieno. On. Siis tää on, ja mä kerron sulle minkä takia me ollaan autossa tällä hetkellä. Mä kerron, niin. Me ollaan menossa perus yöuinnille. Joo, perus yöuinnille, niin meidät heitettiin ulos, koska me ollaan maksuttu meidän studioaikaa. Meidän sponsori petti meidän. Blue Melvin Productions. Onko se vastaavalla vielä? Me suoraan. Straightiin. Joo, työntekää vaan! Mikael Taiminen, mun pitää työntää meidän auto ja meillä on edes bensaa rahat, et se kämppäkin lähti alta, sit kun otetaan meidän uusi studio. Täällä on vain yksi kamera ja se on vuokrattu ja ei aiota maksaa sitä. Aki, sä oot menossa Aasiaan torstaina. Joo, kato vaan. Mitäs siitä? Ei mitään. Kerro vähän. Torstai aamu suoraan, itse asiassa meillä on läksiä sit keskiviikko AFS, se on School South, eikö mikä se on School Party? Joo. Joku tämmönen, niin mä menen sinne, vetää viimeiset kännit, ottaa uusiksi lauantai, kun mä en muista sit yhtään mitään, niin hakee huomioon tässä, kun tiedän sanoa. Oisitte nähnyt, kun Aki veti 2 Karpalo lonkeroa lasista, ei lasista, se oli ihan poissa oikeesti. Mulla on pari videoa mun puhelimessa, niin saattaa tulla, jos onko näyttää tissi. Hotmail, merkin.bushi@hotmail.com. Sinne saa lähettää kuvia, mä en näy niitä kellekään. Okei, joo. Ja nyt me ollaan tosiaan menossa uimaan tällä hetkellä Lohjan Neidon Keitaseen. Ne sponsoroi tän reissun meille. Ei vitussa, ei kukaan sponsoroi meitä ikinä. Mä ja Aki tosiaan meidän matka tonne LAhan, niin se lähtee pikkuhiljaa olemaan niinku nousussa. Me ollaan saatu jo parisataa katsojaa meidän videoihin. Älkää menkö kattoo, koska niissä on vaan 35 katsojaa. 35 pisteen. Tää. Joo. Ja tosiaan mä menen huomenna hakee uuden plenkkarin nelosen. Tää ihan liian kova, me saadaan vielä sakot, hei. Mika, älä työne! Ja nyt kun pääsin tää Mikan puheenajeeseen, niin jos joku tää on meidän duuni. Ei ollaan. Mutta jos joku miettii, että miksi Mikaa kutsutaan syväkurkuksi, niin palataanpa vuoteen 2009 Rukaan, sanotaanko näin. Niin, oltiin mökillä siellä niin, viettämässä uutta vuotta ja niin, oltiin vähän juotuja sitten, oltiin silleen, että Mika ei pysty saamaan 30-senttisen täysmittaisen kurkun suuhun. yllätys. Hän sai sen suuhun saamatta oksennusrefleksiä. Vittu se tappaus, jos se ei kattoo tätä pätkää. Kuka tappaa mut oikein? Mut hei, kiitos kaikille ja tästä tulee loppubiisi. The word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never